Mitähän täällä ulkona tapahtuu? Mulla on airconditioni tuo ikkunassa ja se rupesi pitää ääntä niin kuin satas. Vettähän täällä tulee. Pannaas noin, meneekö noin valot päälle, niin näkyy vähän paremmin. Nyt muuten saa mun uusi kattokin tässä vähän testiä. Kattokaa salamia. Taivaalla on salamia. Joo, mun uusi katto saa nyt testiä, että vuotaako se. Tai kyllähän täällä sato eilenkin jo, mutta ei näin paljon ei tullut. Joo, ihan selvää salamia on tuolla. Mitä täällä on muuten lämpö? No siinä 20, vähän yli 20 astetta. Se oli 27 ja se laski nyt. Tuli yhtäkkiä kylmä. No, autokin peseentyy nyt hyvin ja... Se on tämmöstä. Huomenna pitäis... Ei vielä huomenna, mutta torstaina pitäis alkaa helteet. Sit seuraavat pari viikkoa. Kyllä se vähän tuolla... Joo, noin salamit lentelee. Jyriseekin vähän, mutta en tiedä onko se ihan kohdalla. Voi olla. Ei toi nyt niin kovaa ole. No, pistetään ovi kiinni ja annetaan sen sataa ja mä lähden kattelemaan venäläisiä naisia, niin kyllä se tästä loppuu sitten.